Hei vaan kaikille. Mä oon Aarnion Noora ja mä oon Etelä-Pohjanmaan LAPE-hankkeesta erityisen vaativan tason palveluiden hanketyöntekijä. Ja mä oon Rantamäen Terhi Tuulikki ja ylempi AMK-opiskelija. Ja työskentelen tällä hetkellä lastensuojeluyksikön johtajana, että semmoinen reilu 12 vuotta on tätä lastensuojeluuraa takana. Ja me kerrotaan perhekuntoutuspilotista siellä Etelä-Pohjanmaalla. Tässä on taustalla tietysti nämä mallinnusraportit ja myöskin se, että kun tehtiin nykytilan arviota Etelä-Pohjanmaalla, niin havaittiin, että tätä kotiinpäin tehtävää perhekuntoutusta tehdään yksityisten palvelutuottajien toimesta aika tavalla. Mutta meillä onnekkaasti on yksi julkisen palvelun tuottaja, joka myöskin tekee tätä työtä ja on tehnyt vuodesta 2014, ja niinpä päädyimme lähtemään siihen lisäämään sitten näitä monitoimiaisen arvioinnin ja sisältöelementtien piirteitä mukaan. Eli tämä kuva on tämä yksi ohjaava kuva meillä, eli että siellä on se koko perheen kuntoutus, jossa on konkreettinen apu, ohjaus, hoito, läheiset vertaiset, yhteisö ja arviointi. Ja myöskin tämä kuva on siellä meillä taustalla. Nämä on meille varmasti hyvin monelle tuttuja. Siellä on tietenkin lapsi ja vanhempi keskiössä ja lapsen näkemykset nostetaan esiin. Ja myös siellä sinisellä pohjalla ammattilaisten ja vanhempien näkemykset rintarinnan nostetaan esiin. Eli kaikkien arvio nostetaan esille. Tässä on meidän pilotin prosessi. Eli viime keväänä ja syksynä tätä on valmisteltu, ja tämä on suunniteltu yhteistyössä psykiatrian ja lastensuojelun kesken alun perin. Ja nyt tällä hetkellä ensimmäinen pilottiperhe on perhekuntoutuksen käynyt. Tänä keväänä järjestetään asiakaskehittäjäryhmä perhekuntoutuksessa olleille vanhemmille. Tämän oli tarkoitus olla jo viime syksynä, mutta emme vielä silloin saaneet osallistujia, niin se on siirretty nyt tähän keväälle. Ja sitten Terhi Tuulikki tekee käsikirjan tästä yhteistyössä meidän kaikkien toimijoiden kanssa. Ja siinä mallinnetaan nyt sitä, että miten se toimisi sitten asiakkaiden lastensuojelun psykiatrian yhteisenä arvioina. Totta kai siellä arvioinnissa on sitten mukana myös kaikki muutkin toimijat. Taustalla tietysti on se seikka, että me tiedetään, että perhekuntoutus ei välttämättä aina nivoudu sinne asiakkaan peruspalveluihin, vaan se voi jäädä jopa semmoiseksi irralliseksi jaksoksi. Ja tämän pilotin tarkoituksena on se, että näin ei kävisi. Tämä perhekuntoutus muodostetaan niistä toimijoista, jotka muutoinkin ovat sen perheen toimijoita. Eli se muodostuu perheen läheisistä ja niistä aputahoista, jotka perheellä on. Tässä on se hyvä puoli, että työntekijöillä on mahdollisuus saada sitä konsultaatiota koko tämän prosessin ajan toisiltaan. Ja siten myös se toisen työn ymmärtäminen lisääntyy. Myös se on ollut, tämä alkuvaihe on ollut tässä semmoinen hyvä kokemus, koska kun tätä on suunniteltu yhdessä psykiatria- ja lastensuojelun toimijoiden kesken, niin myös jo siinä suunnitteluvaiheessa me ollaan tultu tietoisiksi siitä, että mitä se toisten tekemä työ on. Ja totta kai nyt kun meillä on sitten tämmöinen pilottitiimi myös olemassa, niin meidän kaikkien tehtävänä on siinä sitten levittää sitä tietoa eteenpäin omassa organisaatiossamme. Tässä on nämä toimijat. Ja tuotoksina sitten syntyy tämä käsikirja ja sitten mitä siellä perhekuntoutusprosessissa tulee uusia asiakirjoja, niin ne on tietenkin niitä tuotoksia myös. Ja nyt sitten Terhi Tuulikki jatkaa tästä käsikirjan prosessista. No niin, eli mun opinnäytetyön tarkoituksena on tosiaan rakentaa se perhekuntoutuksen käsikirja sinne maakunnalliseen käyttöön. Ja tässä opinnäytetyössä painottuu tämä monitoimijainen työskentely ja lapsikeskeisyys. Ja sitten
siinä on kuviona sitä suunnitelmaa, eli siihen otetaan asiakkaan tieto, sitten ammattilaisten tieto ja tutkittu tieto, ja niistä kootaan sitten se käsikirja niistä tuotetun tiedon avulla. Ja eilen on ollut ensimmäiset ryhmähaastattelut pilotin työntekijöille, ja ensimmäisestä pilotista on perheen palaute tullut, että niitä haastattelussa nousseita asioita sitten nostan tässä esityksessä esille. Ja pohjana toimii tämä kuntayhtymä kaksineuvoisen perhekuntoutuksen toimintamalli, jonka on kehittänyt siellä tiimissä työskentelevät Merja Kattelus ja Anu-Riikka Niemistö. Ja tämä kuntoutus toteutetaan sinne perheen kotiin päin ja se kestää vähintään sen 3 kuukautta. Ja sitten pystytään 1 kuukaudella jatkamaan, jos tarve vaatii. Sitten mä oon kuvannut siihen tämän Merja ja Anu-Riikan tehdyn tämän toimintamallin aikataulutuksen. Eli siinä näkyy näitä neuvotteluja ja sitten ketä siihen osallistuu. Ja sitten kun siinä on keskiössä tämä ratkaisukeskeinen lyhyt terapia, jota nämä Merja ja Anu-Riikka toteuttaa tässä perhejakson aikana, niin se on sitten yhtenä alueena siinä. Ja aloitusneuvottelussa käydään läpi, mitä se tarkoittaa siellä perheen arjessa, perhekuntoutusjakso, ja ketä sinne verkostoneuvotteluun sitten kutsutaan, joka aloittaa sen jakso. Ja verkostoneuvottelussa jokainen toimija, siinä on menetelmänä tällainen tulevaisuuden muistelu, jossa mietitään vuosi eteenpäin, ja jokainen toimija kertoo, että mitä on tapahtunut vuoden päästä, ja mitä hän itse on tehnyt tämän muutoksen aikaansaamiseksi. Ja sitten asetetaan ne tavoitteet ja sille perhekuntoutusjaksolle ja sovitaan niiden toimijoiden rooli. Sitten se intensiivinen jakso työskentelyineen, ratkaisukeskeinen lyhyt terapia kerran viikkoon eri kokoonpanoilla tarpeen mukaan. Välitapaamisella arvioidaan, onko tavoitteet kohdillaan. Ja sitten 2 viikkoa ennen jakson loppua on lopetustyöskentely, jossa sitten mietitään ja palautellaan, että miten on mennyt. Sitten viimeisenä kootaan taas verkostoneuvottelu näistä toimijoista, jossa sitten arvioidaan, miten se arki, minkälainen muutos siellä on tapahtunut ja mitä tuen tarpeita ehkä tarvitaan vielä ja miten se jatkumollisuus siinä palveluissa sitten taataan sinne perheelle ja mikä on kenenkäkin toimijan rooli. Sitten mä oon avannut vähän tätä toimintamallia niiden sisältöelementtien alle ja sitten samalla vähän niitä haastattelussa nousseita asioita. Lapsikeskeisyys. Siinä jokaisen lapsen se oma kertomus tulee esiin jo siinä verkostoneuvottelussa. Ja sitten kunkin lapsen niitä omia ajatuksia ja niitä kartoitetaan siinä jakson aikana. Ja pohditaan, että miten vahvistetaan sitä lapsen lasta siinä toimijuudessa. Ja sitten mikä nousi siellä oli se, että yksilökeskeisyys ylipäätänsä on haastavaa, jos perheellä on paljon siinä tuen tarpeita siinä arjen perusasioissa. Ja vanhempiin se luottamussuhde on luotava, että päästään työskentelemään myös sen lapsen kanssa. Ja lapsille tulee varata ilman niitä vanhempia aikaa siinä työskentelyssä. Ja sitten siinä on perheen palaute, eli perhe kaipaa henkilökemioiden toimivuutta, että näkee, että se on niin kuin tärkeää siinä työskentelyssä. Sitten perheen toimijuutta vahvistava kuntoutus, ratkaisukeskeinen työote, joka vahvistaa niitä perheen voimavaroja. Ja sitten verkostoneuvottelun menetelmässä ja sitten tässä intensiivijaksolla käytetään Suomen mielenterveysseuran tätä perhearviointimenetelmää, niin ne korostaa tätä ihmisen omaa näkemystä ja kokemusta siitä tilanteesta. Ja kaikissa näissä kuntoutusprosessin vaiheissa arvioidaan sitä perheen kanssa yhdessä sitä, että mitä on tapahtunut, mikä on toiminut ja mitä tästä eteenpäin. Ja kenen kanssa tehdään ja kenelle sitä tietoa jaetaan. Ja sitten haastattelussa nousi hienosti mun mielestä työntekijöiltä, että perhe määrittelee tavoitellun muutoksen itse ja työntekijä tuo ne työkalut siihen. Tarvittavat työkalut ja muutoksen toteutumiseen ja tukee tietysti sitä perhettä siinä muutoksessa. Ja sitten haasteena
tässä voi olla, että se saadaan se perhe toimimaan yhdessä, niin se, että siinä vanhemmuudessa ne tuen tarpeet on niin kuin suuret. Sitten nousi sellainen tarve sellaiselle visuaaliselle tilannekartoitukselle, eli kun me opitaan ja muistetaan niin kuin kuulo ja näy ja varas, niin tavallaan, että se näövarainenkin oppiminen tulisi siinä ja se visualisoitaisi se tilanne ja se, että mihin tavoitellaan ja mitkä ne on ne polut. Ja sama perheen palautteessa oli, että haluttaisiin tietää jo etukäteen, että mitä niitä vaihtoehtoja on ja mihin ne johtaa. Sitten on tämä monitoimijainen arviointi, eli yhdessä pohditaan perheen kanssa, ketä ja mitä tarvitaan. Ja jokainen toimija saa puheenvuoron verkostoneuvottelussa ja miettii omalta osaltaan, mitä tekee ja mikä on se rooli. Ja päätösneuvottelussa samalla lailla pohditaan ja sitten sitä jatkumollisuutta, että miten tästä kukin toimija jatkaa perheen kanssa eteenpäin. Ja sitten on seurantajakso sovittu noin puolen vuoden päähän, 4 viikon seurantajakso, jossa sitten taas mietitään, että miten se arki on siellä rullannut sen muutoksen tai sen jakson jälkeen. Ja sitten siinä on niitä, että mistä lapsen tietoa kootaan ja sitten taas vanhempana toimimisesta ja vanhemman suhteesta lapseen. Ja haastattelus nousi, että kaikille toimijoille tulee se sama tieto ja ne tavoitteet tiedoksi, kun kootaan siihen verkostoneuvotteluun ja sovitaan selkeästi, että kehen ollaan yhteydessä siinä jakson aikana. Pystytään konsultoimaan puolia toisin ja tiivistä tilannepäivitystä, että jokainen toimija pysyy kartalla, missä mennään. Haasteena voi olla sitten niin, että jos perhe ei luotakaan kaikkiin näihin toimijoihin ja hakeekin sitä apua jostain muusta ulkopuolisesta toimijasta, niin se tieto ei sitten kuljekaan enää samalla lailla saumattomasti kuin olisi tarkoitus. Ja sitten se, mikä tuli esiin, oli se, että toimijoiden keskuudessa jokaisen toimijan niin kuin työn sisältö tulee, niin kuin se laajenee se näkökulma siitä, että mitä koululle laajeni näkökulma, mitä se lastensuojelu tekee. Ja ehkä matalampi kynnys silloin tulee siihen lastensuojeluilmoituksen tekemiseen esimerkiksi. Sitten ohjaus on tietysti keskiössä tässä jaksolla. Ja siihen on nostettu haastattelusta, mitä kaikkia ohjausta siellä löytyy. Ja perheen palautteessakin oli, että saatiin käytännön ohjeita ja niistä oli apua ja saatiin struktuuria siihen arkeen näistä ohjauksista. Konkreettinen apu. Ei niin, että puolesta tehdään, vaan yhdessä toimitaan ja vahvistetaan niitä perheen omaa toimijuutta ja voimavaroja. Ja sitten on tärkeää, että tavoitteet on mahdollisimman konkreettisia, että tiedetään, mitä pitää tapahtua. Perhekin tietää. Ja se nostettiinkin haastattelussa hyvin esille. Ja pystytään arvioimaan samalla sitten, että ollaanko päästy. Ja perheen palaute on käytännön apuja halusimme ja niitä osaksi saimmekin. Sitten läheisten ja vertaisten tuki. Otetaan siinä huomioon. Vertaistukea voi saada 2 neuvosen alueella näiltä toimijoilta. Ja sitten haastattelussa nousi se, että usein lastensuojeluasiakkaan läheisverkosto on kaventunut se, mikä siinä tukea on antamassa. Ja sitten voi haasteena olla se, että vanhemmat haluaa pitää siellä 4 seinän sisällä ne ongelmat, eikä sitten välttämättä lähdetä sinne vertaistukiryhmiin niitä omia haasteitaan kertomaan. Sitten viimeisenä hoito, eli tähän jaksoon kuuluu ratkaisukeskeinen lyhytterapia, jota antaa 2 koulutettua terapeuttia. Ja sitten voi olla omat terapiat ja lastenpsykiatrian toimijat on mukana tiiviisti. Vaikka käyntejä voi olla vähän jakson aikana, niin silti se tieto tiiviisti kulkee. Ja sitten siinä onkin niistä haastattelusta nousseita, että se lyhytterapian kokoonpanoarviointi on tosi tärkeää, että ketä siellä terapiassa käydään. Ja niitä tietysti nostetaan sitten vaan sieltä terapiasta, mitä on sovittu perheen kanssa tai niiden asiakkaiden kanssa, jotka siinä terapiassa käy, niin
niitä nostetaan sitten esiin. Ja siinä on meidän lähteet, eli nyt sitten tosiaan asiakaskehittäjäryhmä lähtisi nyt toivottavasti sitten keväällä käyntiin, että saadaan enemmän sitä asiakkaan tietoa ja toista pilottiperhettäkin olisi haaveena saada, että saadaan vähän enemmän sitten tietoa. Semmoinen, kiitoksia. Mä sanon vielä sen, että sitten kun kysymyksiä esitätte, niin mediakattelus on myös täällä paikalla, jos teitä kiinnostaa vielä tarkemmin, miten tämä ensimmäinen pilottiperheen prosessi on mennyt.